Katos, heavy duty. Ja hei, safety first. Hyvää morjesta. Tänään ProTip-läpissä käsitellään kovia paineita. Ja vähän puretaan niitä. Esittelyssä on Pelatools kompakti öljytön kompressori. Tämä vehe soveltuu monipuolisesti kodin ja verstaiden paineilman töihin. No mitä öljyttömyydestä on hyötyä? No se tarkoittaa puhdasta paineilmaa, se tarkoittaa vähemmän huolta, tarkoittaa ympäristöystävällisempää käyttöä. Nice! Laitteen 2 sylinteriä takaa tasaisempaa ilmantuottoa. Useampi sylinteri tuottaa ilmaa vuorotelle, paine pysyy tasaisena eikä ilmavirta katkele. Enemmän tehoa, parempi soveltuvuus jatkuvaan käyttöön, eli ammattilaisille. Tää on kato niitten ässä hihassa. Tää kompressorien mersu sopii luonnollisesti paineilmatyökalujen käyttöön. Sitten puhallukseen ja tietenkin renkaiden täyttö. No, oma lempikäyttö on tietenkin uimapatjan täyttö. Kyllä ammattilaistenkin pitää välillä rentoutua. Sitä oltais valmiina biitsillä. No kuinka kauan kestää puhaltaa uimapatja? En ottanut aikaa, mutta pirun nopeasti se tuli. Tää kone ei puhalla pelkkää ilmaa, vaan se myös puhaltaa sun odotukset taivaisiin. ProTip. Öljytön kompressori, koska välineetkin voi olla siistiä.